Jaha, morjesta. Nyt kokeilikin tämmöistä, että on 30 palloa pöydällä. 30 kohdepalloa ja sitten tuo lyöntipallo. En ole koskaan ennen kokeillut. Kuinka monella lyönnillä menee 30 palloa? 30 palloa, niin niitä ei oikein saa tuommoisen kolmion täydellisesti. Siinä on kaksi palloa yli. 28 menee tuohon kolmioon. Mutta laitan tuonne sitten kaksi palloa tuonne alle. Niin tulee 30. Ja tuo on tuo pallopakkakin tuossa vähän. Itse kohtaa sattuu. Mutta katsotaan. Se voi olla tämmöisen CD-jalkaisella pöydällä kyllä vähän ahasta niin sanotusti. Pallot peittää toisiaan aika pahasti, mutta katsotaan miten käy. No yksi meni aloituksella, mutta pallot ei levennyt kyllä juuri mihinkään, että siinä päästä onkin työmaalla nyt sitten. Huh. Heti yrittää vähän liikettä saada, niin vaan ei tota hirveästi tullut. Jäi siinä kuitenkin joku. Ei hirveästi leveni. Ei jäänyt oikein mitään varmaa palloa.
Hei, kaksi palloa samalla. En kyllä yrittänyt. No, näin sitä ehkä. Menee hankaaksi. Se ei ollut hyvä. Yritin enemmän leikata. Siihen ei jäänyt mitään. Jääkö tuu? Ei. Ei. Ei mitään. Nyt ei ajata kuitenkin uskomattomaa tuurilyöntiä. Mutta siihen on hyvä turvautua. Silloin kun on muuta. Hetkinen, onko tuosta kasi kesken? Tuo musta kasi, onko? Ottaako tuohon kolmoseen? Tuohon kiinni. Ottaa. Ei pysty lyömään. 12 on vielä vähemmän keskelle. Toinen 12 tuonne kulmaan ei mene. 11 on eessä. Ei tästä mene mikään. Tuurilyöntiä kokeilemme. Oi, kasi meni tuurilla. Hetkinen, mulla on vielä ohilyöntejä, ei tee ole. Kohta voi tulla. Tuo on paha nippu. Nyt on vaikee. Ensimmäinen ohilyönti. Onneksi yhdellä meni kaksi, sehän paikkaansa. Nyt annetaan nyt pallolle vähän kyytiä tuosta toivottavasti. No ei hirveästi, mutta vähän. Tuossa olisi kyytinpoika, niin kyllä joo. Taas annetaan pallon. Toivottavasti liikettä. Kivi ei hanskassa kovin hyvin. Eikä ne palotkaan kyllä sitä... No, ei ainakaan hirveästi paljon paremmalle paikalle. Taas on vaikea. Vallista on niin vaikea. Oi. Niin se hirveän kaukana on, mutta ei kuitenkaan. No ysi tuolla haittaa häiritteen tukkon. Mahtuisiko tuosta lyömään? Vähän niukanlainen. Kokeilemme, en maksanut mitään. Hyvin.
No problemus. No niin. Ai. No, tässä kyllä uuden tuli. Viittaa taas vähän niitä palloja liittyy. Jes. Yksi ainakin. Tuolla on kyllä tosi nihkeitä edelleen. Jos taas kokkelis antaa niille vähän kyytiä. Vähän liikettä. Ei ollut kovin hyvä. No ihan, on sinne puolen millin väliin. Kumpaakaan ei pysty varmaan lyömään. No, vitonen kuluma ja yritetään samalla nuillissa heilläkin vähän aikaa. Ai. Ei käy tuuri. No olisiko tuo ykkönen keskelle tuosta? No on se periaatteessa, mutta on kyllä. Se on niin, no se on melko lähelläkin. No ikka se on kuin yrittää. Siinä oli niinku erittäin puhas virhe. Virheellinen lyönti. Semmonen. Se meni vähän aikaa ihan hyvin. Sitten alkoi tulla vaikeuksia. Täytyy yrittää joskus uudelleen.